Tervehdys ja tervetuloa Territorifilmsin kanavalle tänne juomaosaston puolelle. Kiitos siitä. Se on Vernet Branca. Kiva, söpö pikku. Tasku pullo. Joo. Italialainen. Tuommoinen yrtti viina. Digestivi. Ei, ei paha ole. Yskänlääkkältä maistuu. Tällä kertaa tehdään sellainen moderni klassikko kuin Alligator. The Alligator. Alligaattori. Tämä drinkki näki päivänvalon Yhdysvalloissa, Kentuckyssa, Louisvillessa. Sellaisen baarimikon toimesta kuin Dante Wheat. Kyllä, kyllä. Eli moderni klassikko. Ja yksi niitä mielenkiintoisia drinkkejä, johon oikeasti käytetään sitten Vernet Branca, mikä on vähän semmoinen tymäkän makuinen, että ei heti uskoisi, että sitä niinku siitä kokteille rakennetaan. Joo. Ja tää whip seikataan, ei dry seikata, eikä perus seikata, vaan whip seikataan, mikä käsittääkseni, mä en nyt ihan varma, koska minä en mikään baarialan ammattilainen ole, tarkoittaa sitä, että ainekset tänne mukiin, eli tinaan, eli shakerin, ja ihan pikkasen jäämurskaa, ja seikataan niin kauan, kunnes ei enää jäämurskaa kuulu, eli saadaan sitä jäämurskaa kanssa siihen alkoholin sekaan, siis niin. Kylmä vettä alkoholisekka. Joo, whatever. No, se on kai whip shake. I don't know. Lähdetään tekemään. Mä teen sen tällaiseen krokilasiin. Se on tämmönen ihan oikea jääkimpale sinne. Jäähtyy muki. Laitetaan tina kehiin. Ja sitten Vernet Branca. Italialainen yrttiviina. Yrtti katkeroniin. Ja tätä tulee 60 millilitraa. 4 ja 2, eli 6, eli 60 millilitraa Vernet Branca. 22 millilitraa tuorepuristettua limetin mehua. Se on yleensä semmoinen 15 yhdessä tällaisessa puolikkaassa. Katsotaan, pitääkö tää paikkansa. Toivottavasti siellä on enemmän. Sitten tämä taisi kerralla hyvä. No ei sinne tulko just aika tarkkaan 15. Joudutaan käyttää toinen tuossa. Olisi siinä. 22 millilitraa tuorepuristettua limemehua. Ja sitten kanelisiirappia. Mä teen ihan itse. Tää on siis vähän niin kuin simppeli, eli yksi osa sokeria ja yksi osa vettä ja kanelitanko. Tätä vaan piti pikkasen hauduttaa pidempään. Ja tätä tulee se 15 millilitraa. Vähän päälle. Noin. Mahtavaa. Sitten vielä appelsiinilikööriä. Cointreau. Pomeranssin kuorta, mitä tässä nyt onkaan. Ja tätäkin 15. Millilitraa. Noin. Siellä on ainekset kasassa. Täältä tämmöstä jäämurskaa. Tätä ei nyt hirveästi tonne laiteta. Nämä on vähän isoja nämä mun jäämurskapalat. Tää kippokin on tämmönen tosi hieno. Tosi ammattilainen. Ei se mitään. Lähetään ravista. Annetaan palaa. Oh yeah. Kuten kuulette, noin, muki kehiin ja kaadetaan se sinne. Oh. No sehän onnistui kerralla, hämmentävä. Ja tämä sitten vaan koristeeksi tuonne päälle. Näin. Ja se olisi kuulkaa siinä. The Alligator, alligaattori. Yksi niitä harvoja Vernet Branca drinkkejä. Tai ne enää nykyään harvoja ole, mutta no, harvinaisempia kuin perus vodka drinkit tai gini drinkit. Rauhoitutaan. Maistetaan nyt sitten.
Näyttää tuolla niin kotikaljalta. Väriltään, mutta. Alligator. Oho. Wow. Haastavan makunen. Jälleen kerran niitä drinkkejä, jotka eivät ole teinien makun. Tai mistä mä ajattelen? Mä aina yleistä. Ehkä sieltä löytyy joku teini, joka dikkaa tällaisista hieman katkeroista. Tää on kyllä oikeesti mielenkiintoisen makuinen. Itse lisäisin tähän ehkä tätä kanelisiirappia. Hieman enemmän. Tai sitten vähentäisin tuota Fernet Brancaa. Toi 60 millilitraa aika paljon. Se tulee tosi vahvasti tästä läpi. Haastava drinkki. Taitaa olla ensimmäinen kerta, kun mä teen... No ei ole ensimmäinen kerta. Taitaa olla näitä harvoja kertoja. Näillä mun drinkivideolla, kun mä teen drinkin, joka ei ihan täysin iske meikäläisen makuhermoihin. Ei paha, mutta mä menen tuota nyt tonne maistelemaan ja tutkimaan tämän tuota drinkin saloja. Juokaa hyvin. Ja kyllä mä sinutkin juon vielä. Näytän siinä. No niin.